Usein muistoissani palaan vanhaan Viksbergiin, sen 5 pytinkiin ja pitkään liiteriin. Se oli kunnon vanhan ajan elämää, näin jälkipolvil elämään se jää. Olen Marko Varalahti ja kunnostelen vanhoja taloja. Lähinnä tämmöiset hirsirakenteiset talot kiinnostaa, että niissä on tunnelmaa. Tämä rakennus on valmistunut 1930 ja tämä on kokonaan hirsinen rakennus ja tätä on jälkeenpäin sitten kunnosteltu. Asukkaat aina laitellut pinkopahveja ja tapettia ja uudestaan pinkopahvia päälle monia kerroksia ja ne on otettu pois ja kaunis hirsipinta otettu näkyville. Ensin tarkastettiin kaikki paikat ja tehtiin suunnitelma, että kuinka edetään ja mitä puretaan pois. Ja lähinnä purkutöillä lähdettiin alkuun, että pinkopahvit pois, vanhat keittiökaapit, hellat, mitkä oli huonossa kunnossa, piti purkaa pois. Ja vanhat lattiat jätetään näkyviin, puulattiat olohuoneista ja hirsiseinää jää näkyviin. Joo, kyllä täällä monenlaisia tarinoita on ja ihmiset on jättänyt puumerkkejä tänne aina kunnostuksen yhteydessä, kun on laitettu pinkopahviin, niin seinään on kirjoitettu päivämääriä, että milloin laitettu pinkopahvit ja niitä on löytynyt sieltä monenlaisia tekstejä alta ja on nikkaria ja monennäköistä maalaria ja nimet perässä. Ja tämä on vanhempia ihmisiä, kun täällä on käynyt, niin on kyllä tuntenut osan niistä ihmisistä, että on tiennyt, ketä on tarkoitettu niissä. Joo, täällä kattoa kun maalasin, niin ihmettelin siellä muutamia semmoisia reikiä piipun pelleissä, mitkä oli vähän normaalista poikkeavan näköisiä, ne ei ollut mitään ruostereikiä. Ihmettelin, että mistä ne on tullut. Ajattelin, että joku on varmaan jälkeenpäin, kun on maalattu kattoa joskus vuosikymmeniä sitten, niin on nosturi osunut tai sitten on jäitä hakattu tai jotain muuta. Ja yhtenä aamuna, kun olin aamupuurolla, niin mies tuli kysymään multa, että ootko huomannut siellä katolla semmoisia reikiä? Sanoin, että joo, kyllä olen huomannut. Sanoin, että ne on tullut sodan aikana ne reijät, että tähän on lähelle tivutettu pommeja ja sirpeleitä on lentänyt ja osa niistä on paikattu ja osa on jätetty sitten näkyville, mitkä ei ole sitten semmoisessa paikassa, että tulisi vettä sisään niistä. Viisu Viksbergin pytingeistä on Turkka Malin tekemä ja siinä on hieno tarina. Semmoiset, ketä vähän tietää talon historiasta, niin voi kuvitella niitä aikoja, kuinka silloin on eletty ja siinä on monta hauskaa sanontaa, mitä ei tietysti ulkopuolisille paljon aukea, mutta paikalliset tietää, että minkälaista menoa on aikoinaan ollut. Ja sitten mulle kun on näytetty vanhoja valokuvia näistä piha-alueista, kun on ollut paljon ihmisiä, pitkät pöydät ja on juhlia järjestetty, niin on monta juttua niin kuin laulun kautta auennut niiden sanojen myötä ja ymmärtänyt, että minkälaista on ollut asua silloin täällä. No toiveena olisi semmoinen asuinympäristö, että kaikki viihtyy hyvin, on turvallista ja terveellistä asua ja yhteisöllisyys on se, mikä on yksi tärkeä asia, että ihmiset voi käydä lainaamassa naapurilta sokeria tai jauhoja, jos on loppu, että ei tarvitse lähteä välttämättä kaupasta hakemaan, että kaikki tuntee toisensa ja voivat yhdessä tehdä ja touhuta. Muistoissani palaan vanhaan Viksbergiin, sen 5 pytinkiin ja pitkään liiteriin. Se oli kunnon vanhan ajan elämää, näin jälkipolvil elämään se jää. Minä pelastan taloja. Tää on pytinki. Tämä menee ihan kummelituoksi.